mahdollisuus hänen juhlapäivänä 70-vuotias pirteä tämmönen, hyvin pirteä on tämmönen tyttö tämmönen, jolla ei ollut niin tarjota tämmönen mahdollinen ripusta hänen työlleen, hänen taidetta tänne Kuutalanmimmälän seinille. Ja siellä hän on hyvin esillä, samoin sinne tuli sitten Oululehti tekemään artikkelin tämmöisestä vetreästä 70-vuotiaasta. Näin, ja täällä on tämä esillä tämä meidän Kuutalanmimmälä samalla, jossa on kausi vasta vähän niin kuin alkamaisillaan, näin on. Ja sitten tässä odotellaan samalla Leena kävi noutamassa. Meidän poikamme Laurin kävi myöskin koulumatka hakemaan, toisena vähän liian pitkäksi jäi se matka sinne Koskelan kouluun käveen. No, näinpä äiti huolehti hänestä ja tai vaimoni Leena huolehti hänestä. Ja täällä nämä taulut on sitten ripusteltu, kuinka aseeteltu tänne hyvinkin. Täällä oli kovaakin hommaa näissä oli ja osa on niistä. Tuossa oli tuo orvokitaulu, joka se kyllä rosvotkelepas nämä täältä olani. Niillä on taidetuntijoita näissä rosvoissa ja samoin kellotkin ne vielä. Ne Könnin kellot, tai onko se nyt nimeltään vaikka Jönnin kello, mutta kyllä niille kelepaa rosvoa. No, täällä on näköjään Pelkosen nimeltä esimerkiksi maalattu taulu ja Pyhä Kuru oli kaiketi siinä, jossa äitini oli sitten sota-aikana, oli siellä myymälän hoitajana, oli tämä venäläinen tullut tänne, yrittänyt tänne tulla tänne meidän rakkaaseen Suomeen. Ja täällä poikamme Lauri on tulossa koulun matkalta, Leena kävi sen noutamassa niillä menneen hörppäämään kahvia tänne. Mutta se oli tämmönen, oli tarina tänään.